Tehdään intro tälle. Vai se kuski on sitten joku luotettava kuski, että se ei ole. Missä se on? Kenen Mä ajattelin kahden tuu tekee munkaan. Laitetaan se biisi soimaan. Laitetaan se biisi soimaan. Mä odotan, että mä haastais kovaa. Mirko tulee. Mitä me tehdään? Mä haluan tehdä sen nyt. Mistä? Mä tiedän. Mä vähän tehoon puolta. Vittu mitä Jarru tekee sitä. Anna mä käyn aikaa. Et sä pääse vitun känsin perään. Mitä se teki ton? Mitä se teki ton? Niin mä näen sitä. Mä voin vetää. Mut tyyli on likainen ja no raimiin kun mä hyppään whippiin. Voissa on siin kun mä hyppään se biitin päälle se on dope. Yes, damn and it's muista milloin viimeksi. Joku pani. Äijät koskee, kun mä noin naurettaa. Mitä tää on? Mikä? Tää filma ja mikä se on. Niin. Äijät, nää koppi mönkää, niin naurettaa niin. Mistä mä sen pistän? 36% joku enää, vittu. Lopeta se vitun video. Pizzaa! Ota pizzaa! Ota pizzaa! Vittu et heitä. Näin sen anna. Miau! Moro! Miau! Miau! Vilma, anna puffia hei. Miau! Te pääsitte YouTubeen, hei moikaskas. Miau! Miau! Annako nyt vittu sitä puffia? Miau! Sarvi yksisen. Mirko. What is happening here? Two fingers. Et area ruutsia. Ai. Tää me ollaan drivaamassa vähän tämmöstä autoa. Toi on koulu. Äiti. Älä niin. Vittu jos sä sanot sen yhden sanan mä lyön. Miau! Just on vittu. Pausmestari. Mistä nää on? Kauhe ilmakuva. No mannerlaattoja. Eurosuper Boralis. Kanami. Se pappa. Ken? Ei. Oli vielä kuvaiscontenttia. Anna mulle. Kun veli oli filmassa. Näitä mahaa YouTubella. Mitä sä uudelleen haluat? Sä löit mua jo kerran. No mut toisen kerran on parempi kuin kerran. Hei, älä ota videota, ei saa todisteita. Alright. Me ollaan nyt täällä näin koululla. Täällä on joku... Kaikki vaan hävisi täältä. Täällä oli äsken porukkaa, mutta nyt täällä ei oo enää yhtään ketään. Toi NPC. Täällä ollaan me kaksi, koska Roope on vittu Lapissa. Toisella puolella Suomi. Häppi laittaa potkupalloa täällä. Tennistä. Padelia. Nää NPC pelaa padelia täällä.
Varo päätä. Mitkä näin? Mitkä ne on? Älä vittu! Ei! Kamera putos. Älä nyt vittu. Täällä on meidän fani. No joo. Täällä on kauheen komea kaas. Mä sanoin sun veljestä nää fyysisesti. Hyvä! Huono tapa. Mistä se rahaa? Onko se viritetty? Ei. En usko. Sä käy testaa ja katsoa, onko sitä viritetty. What? Joona. Moi. Moi. Missä sun mopo on? Tuolla. Se on tuolla. Onko se viritetty? On. Ihan crazy. Ihan vittu crazy. Terminee. Unotan. Se ainakin on viritetty. Pöntölle kun menee kaljan jälkeen. Iima tulee ulos ulkoa. Joo. Vittu sun naama on pitkä. Kato ton naamaa nyt. No niin. Ai! Tee joku hassu temppu tuossa. Asfaltilla, en mä voi asfaltilla. Kävele joudusta.